Terve! Ja se minä olen tää. Onkin aurinkolasi päässä. Näillä leveyksillä paistaa nyt vaihteeksi aurinko. Pyyntiin menossa. Koskahan mä viimeks täällä prunkkas? Kyllä täällä mun jälkeni just näkyy. Tuolla on joku elukka. Se oli tuolta jostakin mennyt kanska. Kauhea polku oli oikein. Mä sinne nyt viitti lähteä kattoo. Kettu se varmaan on. Jos jäljet katoo, että mä tuolla näen. Sit mä kurkkaan mikä se on. No tos on ainakin kettu mennyt. Kyllä on komio. En tiedä näkyykö sinne, mutta... Mä vannun sen jälkeen. Taas vähän naama kuvaakin. Päijä tuskissaan täällä menee. Kuinka hiljaa täytyisi mennä, ettei tulisi hiki? Ei voi tietää. Mut tänään mulla on kamera jalustakin mukana. Ostin uuden systeemin. Saan kameran kiinni. Kolmijalkaa ja selfietikkuu. Voitais muuten testata sitä tässä kohtaa. Mirka meni, mutta yskä jäi. Vanompi homma. Olis saanut kyllä olla toisinpäin. Haluatteko katsoa aurinkoa? Mennään vastapäin. Eikö myötäpäin? Vaihteeksi. Siltä ne hiihtomaisemat näyttää. En tiedä mitä näkyy, kun mä en näe mitään, mutta... Eikä ole vakaajaa tässäkään. Nyt ei luusittaa niin. Maa on tuhottomasti. Otanko ne aurinko, se on paljon hienomman näkyy. Olis nyt tuo ollut minkki, kun tuossa on mennyt, mutta tuskinpa. Se on mennyt kyllä loukun suuntaan. Mikä sitten on ollut? Tämä oikeastaan näyttää, että se on... Köps. Se on tullut täältä. Se on jo käynyt tuolla. Lyhennetään vähän tikkua. Nyt se alkaa olla oplima. Mikä oplima? Kurkakkaa vähän. Siinä on kettu. Kettu tarpunut tuolta. Sitten se joku muukin jäi. Savotta. Jäneshän sieltä on tullut. Kukas muuka? Ne on vähän vanhemmat sieltä. Käydäs muuten samalla nämä muukkiloukut läpi. Osat tulee samalla linjalla. Näätä loukkoa. Hän on vireessä.
pakkanen tekee tuhojansa. Lakkas kuvaamasta. Saavumme toiselle loukulle. Uskutus on jo kova. Siellä se siitä. Saadaanko lähikuva? Tän jo härmään koko vireellä on hänki. Ei muuta kuin käännetään nurin, tai siis ympäri. Mennään sinne minkkiloukkuun. Yes. Oikein kuvatako. Siinä on muuten riistakamerakin. Täytyy senkin paikkaa vaihtaa. Kehu, just mulla on se uusi systeemi, mä sen kolmijalkaan kiinni ja selfie-tikkuja. No, tokaa kertaa ruuvasin sitä tohon. Kun se nyt niin hieno viritys on, että siihen saa ja siihen sitten jäikin. Se täytyy liimata pikaliimallakin, jos sen saa tuossa henkis pois. Onneksi saat tulla joku kalapihirit mukana. No, pyörihän se ympäri. Mut ei kauan, no niin. Tää remontti onnistuu näin. Mut se nyt ei tähän sit sovi tällä kertaa. Olisin saanut teille niin hienoa kuvaa, mutta me jatkamme jossakin toisessa kohtaa. Vireillä on. Onko kettu karkannut ja se jänes tuossa noin?
Olisi muuten komia olla tuolla pilkilläkin.